Suomaa tässä. Terve. Anna Salminen. Joo, mä laittelen noita videoita tuonne YouTubeen ja ne tulee todellakin pätkittynä, kun mä en vitti tällä puhelimella koko treeniä kuvata, koska se vie muistiin niin helvetisti ja tolleen. Sitten semmoista ilmoitusluontoista asiaa, että se on mun asiani, jos mä pidän treenatessa ääntä. Se kuuluu asiaan mun mielestä, kun ollaan äänettömänä. Silloin ei ole kovat raudat kyseessä. Tai oikeastaan, mitä mä tässä selitän? Mä pidän ääntä, mä pidän. Ja toisekseen, sieltä tuli kommentti, mikä se nimi oli? Hommoa Snagerilta. Pieniana. Kulje tappelsiin kainalossa. Joo, en kulje, mutta mulla on aika leveä selkä, että ne kädet vähän menee tuonne sivuun. Se olisi aika törkeä näköistä, jos mä kulkisin silleen vähän niin kuin kädet tuossa edessä. Ja pakkopaita-asennossa. Että ei tässä muuta, että mä en mitenkään halua vittu ärsyttää ketään ja pullistella. Mä haluan tehdä videota tupeen ja se on mun juttu nyt tällä hetkellä. Ja tsemppijutut on ennemmin mun makuu kuin tuommoiset vittuilut. Mä kestän ne kyllä. Mä oon kestänyt tässä elämässä paljon pahempiakin juttuja. No siis noi on niinku leikkikoulujuttuja tuommoiset. Esimerkiksi kun ammutaan 3 kertaa aulikolla jalkoihin. No se siitä. Mutta ei mun muuta. Tänään tulee lisää matskua. Tulee selkätreeniä kisahallista. Se on Ana tässä, niin moi.